Moikka, mä oon Elina ja tervetuloa seuraamaan mun päivää Kalevan toimittajana. Palokasin töihin ja sitten lähdettiinkin heti aamupalaverin katsomaan, että mitä se päivä tuo tullessaan. Ja mulle napsahti juttu kehysriihen jatkosta, eli miten se on vaikuttanut paikallisiin yrittäjiin ja mitä he on siitä mieltä. Ihan ekaksi tekemään pienen oikaisun edellisestä jutusta ja sitten pääsinkin heti jo haastattelemaan mun ensimmäistä haastateltavaa tästä yritysasiasta. Vähän lennosta lähtin siihen, mutta meni ihan hyvin. Sitten Reetan kanssa aamupallaa ja aamukahvia ja sitten me katsottiin vähän referenssikuvia meidän tulevaa podcastin kansikuvaa varten. Sitten pienen asutsekin kautta lähdettiin Teijan kanssa keikalle haastattelemaan paikallista yrittäjää tätä mun juttua varten ja Teija räpsi hänestä kuvia. Minkä jälkeen lähdettiin Iidan kanssa lounaalle ja oli kahdenlaista eri perunaa namma ja sitten mentiin karkkikaupan kautta takaisin toimitukseen. Jatkoin jutun tekoa ja siinä on mun pieni pöytäkaveri mukana myös. Sitten tutustuin vähän vähennystietoihin verorekisteristä ja kirjoitin juttua ja lähetin haastateltaville tarkistukseen. Ja sitten alkoi vähän jo pänniä ja sitten lähdettiin tyttöjen kanssa kahville. Maistoin mustikkakukkua ja se oli erinomaista, voin suositella, paistopistiltä löytyi. Pekan kanssa koko päivä ajan odotettiin, että näkyisikö lintuja, mutta ei niitä oikein näkynyt. Sitten katsottiin Rietan kanssa ensimmäinen versio meidän pari päivää sitten nauhoitetusta podista ja siitä tuli hirveän hyvä, oltiin oikein tyytyväisiä. Sitten mulla oli vielä sähke, olisi pitänyt tehdä tälle iltapäivää, mutta mä jätin sen Vilman harteille, koska mä en kerennyt. Julkaisin jutun ja sitten olikin jo aika lähteä kotia. Kiitos kun seurasit mun päivää.